Eli kaupungissa on joku tämmöinen nelikko, joka luulee lähtevänsä kiertueelle. Sairastavat siis sitä, miksi mä nyt sitä tautia nimetin, mulkkistautia. Ja heidät pitäisi nyt sitten hoitaa. Eli taas tämmöinen haaste. Otetaan ukot sisään. Ja nyt näyttää siltä, että tänne on tulossa myös journalisti. Katsotaan, mitä tää tarkoittaa. Okei, eli se tulee arvioimaan meidän sairaalaa ja tekee siitä jutun. Totta kai, katsotaan, miltä tää omien mittarien mukaan näyttää. Ainakin tää on aika viihdyttävä paikka, mutta voisihan sitä vähän lisäillä. Tämäkin on tämmönen aika klassinen, että heti joku tulee vähän tarkastelemaan paikkoja, niin sitten ruvetaan pistämään niitä kuntoon vasta. Muuten ei ole niin väliksi. Katsotaan, löytyisikö nyt niitä kivoja. Tämä on vaikka tommonen ja tommonen ja... Heitetään niitäkin pari tänne. Ruokapyramidiakin. Mitäs se näyttää? Ai se näkyy vielä. Ei kun näkyy, meillä on vaan toi filtteri päällä. Tommonen. Mitäs sä teet? Hamlettia vetää. Eiköhän meidän tarvi vielä palkata yksi hoitsu. Tää tulee kyllä kalliiksi. Palkataan Dan. Mene vaikka sinne, osaatko sä hoitaa sitä? Tässä pitäisi varmaan vähän katsoa, että kuka henkilökunnasta on milloin missäkin tekemässä juttuja. Koska jos nää ei oo, esim. Tälle ei oo nähtävästi sitä koulutusta tuohon apteekkiin, niin mä luulen, että siinä on tietty chanssi, että se antaa tuolta sitten väärät lääkkeet ja asiakas kuolee. Pitää muutenkin selvittää, että miten tää käytännössä menee tää hoitosysteemi tässä, kun musta tuntuu, että nämä lääkärit lähettää näitä aina eteenpäin näitä potilaita. Mut onko se niinku lineaarista tai... Lähetetäänkö niitä vaikka sitten täältä vielä eteenpäin, jos hoito ei onnistu, vai miten se juttu niin kuin menee, niin se täytyy selvittää. No niin. Sä oot kyllä mun mielestä nyt lepäillyt ihan tarpeeksi. Lisäksi nyt alkaa olla väkeä jo niin paljon tuolla, että palkataan yksi assistentti. Sä oot ainut, jolla on mitään koulutusta siihen hommaan, niin otetaan sut. Lisäksi sä oot halpa. Jes. Siellä parannetaan nytte mulkkista tästä taudista. Toi tuli näyttää, että hyvin menee. Ja tää on se reporteri, eikö shokki? Ja nyt se on lähdössä ilmeisesti. Joo, tuolta näkyy. Pois sairaalasta. Jahas, yleislääkärin vastaanotolla on jonoa. Syytä rakentaa uusi. Tehdään uusi. Tuolta. Mihinköhän tää laitettais? Vaikka tohon noin ja
Näin. Tästä toi tuohon ulkopuolelle nyt ja kirjahyllyjä vaikka sitten näin vuoksi. Kirjahyllystä mieleen se kerta, kun me ostettiin omaan kotiin kirjahyllyä ja sitten toi myyjä kysyi kaupassa, että onko teillä paljon niitä kirjoja ja sitten me kysyttiin, että niin mikä on paljon. Ja sitten sekin alkoi siinä kelailla, että niin, että se on hyvä kysymys, että joillekin se on paljon, että omistaa 30 kirjaa, joillekin se on tosi vähän, että omistaa vaikka 300 kirjaa. Meidän taloudessa on kyllä enemmän tuota jälkimmäistä määrää. Omistetaan ihan liikaa siis kirjoja. Mutta ei se mitään. Kirjat on oikein hieno keksintö ja sisustuselementti. Hirveän vaikea höpistä ja lyödä näitä asioita tänne samaan aikaan. Ai että kun on kaunis sairaala. Oi että. Ihan hävettää, kun tästä tuli näin hieno. Siellä on aika pitkät jonot. Missä se on se meidän toinen lääkäri tuolla? Vauhditaan sun matkaas. Täällä on hiljasta. Siellä on joku tauolla. No siellä näkyy paljas pylly. Onpa tämä roisipeli. Onko tää viimeinen näistä haasteparannettavista? Joo, 4 niitä oli tulossa. Niitä on 3 parannettu, että on varmaan se viimeinen. Jees, nyt saatiin joku palkinto, eli ollaan parannettu 100 asiakasta näin nopeasti. Okei. Okay. Aivan Kilmister, nuorempi lääkäri, haastaa sairaalan siihen, että ollaan 3 kuukautta ilman, että kukaan kuolee. Otetaan haaste vastaan. Mä en tiedä, tuleeko näistä edes mitään penalttia, jos näissä epäonnistuu, mutta kohtaan se varmaan selviää. Luotto omaan sairaalaan ja sen kykyyn pitää potilaat hengissä on siis kova. Ja joo, toi toimittaja, joka kävi museolla, tykkäsi näkemästä ja nyt saatiin paljon positiivista mainosta sitten radiossa. Hienoa. Ja parannettiin tosiaan nämä mulkkikset kaikki, eli siitä saatiin ihan kiva potti rahaa, 20 000 ja vähän muutakin hyvää. Toi pitäisi vielä saada parannettua. Mihinkään se jonottaa? GP:n toimistoon. Siis katteli, että meidän pitäisi vielä yksi tommonen paistinpannutyyppi parantaa. Pierskelikö se? Se heilutti käsiä tollaan ihmeellisesti. Ihan mielenkiintoista oikeasti tietää, että miten tää. Tää on ainakin jonossa siis tonne yleislääkärille ja se on jononumerona 3. Mäpä siirrän sen jonossa eteenpäin. Näin voi nähtävästi tehdä. Joten ja sä laattasit sinne. Oikeesti. Miksi? Tekis mieli lähettää sun kotiin. Missäs toi on toi meidän
talonmies on hukassa. You're listening to Harrison Wolf, the lone voice of reason, ready to spread some truth to all our vigilant listeners. So open your eyes and your ears and get ready to find out what's really going on. But first, here are some people playing musical instruments. Nice. No niin, eli nyt siellä on sitten toi tyyppi odottelemassa. Täällä kuolee muuten kasvit. Me tarvitaan tänne toinen talonmies. Tässä joku varmaan tämmönen vähän halvempi. Tää on aika huono, väsyy ja haluaa paljon rahaa. No tää on hygieeninen ja halpa. Tää on epähygieeninen. Tää on äreä, mutta tää on kallis. Otetaan tuo kaikista halvi ja meppä kastelee heti sinne. Toi taas näyttää sieltä Mythbustersin Jamie Heinemaniltä. No niin, nyt tuli lääkäri sisään ja miksi ei tää tullu aiemmin? Ai, se on väsynyt. Okei. Okay. Jaas, nyt saadaan taas palkintokaala pystyyn. Katsotaas, mitä tällä kertaa tulee. Nähtävästi ne edellisen sairaalan palkinnot ei välity tänne. Avataan kaikki kerralla. Joo. Most prestigious. Eli arvostetuin sairaala ja myös potilaiden valinta. Kova. No niin, me saatiin ensimmäinen tähti luokitus sairaalalle. Voisi tässäkin toimia niin, että mä koitan hakea vaikka ton pari tähteä. Ja nyt tuli uusia konepäivityksiä ja mun mielestä siinä vilahti joku uusi hoitohuonekin. Ja taas voidaan ylentää. Aha, no tästä on saatu otettua hyvä kuva. Dan Shandy ei tykkää olla valokuvissa. Mutta nostetaan tosta tasoa noin. Mikäköhän kone se nyt oli, mitä me saatiin päivittää? Oliko se toi Deluxe? Tää on se Deluxe, joo. Päivitellään pois. Nyt ei oo rahakakkaa taas mitään ongelmaa. Mikäs se oli se uusi huone? Oon kardiologi. Aletaan hoitaa se sydän tauteen. Laitetaan se tänne perälle. Onks tää nyt se juoksumatto? On. No. Tää on kyllä hyvä, että noi lisää niinku tuota arvokkuutta. Eli tässä on tosiaankin niinku iso merkitys sillä, että miltä asiat nyt näyttää ulospäin, eikä muulla niinkään paljon. Ainakaan vielä tässä alkuvaiheessa. Mut yllättävän moni asiahan maailmassa kyllä toimiikin tolleen, että ensivaikutelma on tärkein. Laitan sinnekin tuoli, niin kardiologi voi sitten istuskella. Ja tohon me tarvitaan sitten taas uusi aula.
No, kyllähän tästä tulee oikein mukava. Pikku lasaretti. Peli aiheuttaa jotenkin jos, niin kuin, tarpeettoman suurta mielihyvää, kun näitä asioita laittaa paikalle. Sitä on tosi vaikea selittää, miksi on näin, mutta se vaan tuntuu hyvältä. Hienoa, laitat jotain roskia. Erittäin hyvin toimittu. Kilmister. Hei, tää oli se, joka haastoi tähän kuolema. Tää kuoleman ehkäisy haasteeseen, eli näin sekin vaan sitten täytettiin. Mitäs me vielä tarvitaan? Pitää päivittää yksi kone. Eiks täällä nyt ollut yksi kone päivityksessä? Ei, se on päivitetty jo. Okei. Meidän pitää ostaa kolmas rakennus. Tehdään se kohta. Onko täällä nyt joku laite, mikä me voidaan ylipäätään päivittää, vai pitääkö sitä varten rakentaa? Tää varmaan tehdä toinen apteekki vielä. Pitääkö me rakentaa se tonne? Tuntuu jotenkin tyhmältä. Muscleman, a handful of flavor, a mouthful of fun. More 2 Point, more often. This is 2 Point Radio. Tehdään tohon. Jotenkin sitä toivois, että oikeestikin apteekeissa noi lääkkeet sekoiteltais tollain näkyvästi. Toki mä muistan silloin aikanaan, kun oli lapsi, niin monia lääkkeitä vielä sekoiteltiin siellä apteekissa ihan suoraan. Niitä piti aina odotella. Vai onks tää vaan ollut joku Seinäjoen apteekin erikoisuus, että sinne ei saatu tilattua valmiina niitä lääkkeitä. Noin, laitetaan tuohon upgrade, niin sen pitäisi riittää. Jonot pitenee. Missäs meidän lääkärit menee? Tuolla on yksi, tuolla on toinen. Pitää varmaan palkata, kuulkaa, yksi lisää. Täällä on stamina trainingia, mutta se sotkee, mä en halua sitä. Hei, tää on hyvä. General practice, eli laitetaan sut sinne. Kattelen tässä samalla, mitä kaikkea täältä näkee. Tosta sai palkat määriteltyä niillä. On tätä voi määritellä erikseen myös nähtävästi noita tehtäviä, mitä ne voi tehdä. En rupea nyt säätään, mutta varmaan myöhemmässä vaiheessa toi muuttuu aika tärkeäksi. Mutta nämä alkupään tehtävät näyttää nyt vielä sen verran helpoilta, että... Ai että! Tää on jotenkin, mä en tiedä miksi toi naurattaa mua. Se on kuiva läppä, mutta se on silti hyvä. Tulee Freddie Mercurysta mieleen myös toi. Joskus muinaan, kun tuli oltua armeijassa, niin siellä oli semmonen. Näyttiköhän se sitten Freddie Mercurylta tai jotain. Mut semmonen määrikki, joka oli aikamoinen
no, kusipää, niin sitä sanottiin aina Frediksi, Freddie Mercuryksi. Hyvä, kuluta rahaa sinne. Noin, 10 limsa. Kyllä on halpaa. Siellä päivittyy kone. Ihas jälleen kerran hätätapaus. Joku sairaus, johon tarvitaan osastohoitoa. Joo, tänne vaan potilaat. Mikäs meillä on taloustilanne? Tehdään vielä voittoa. Mä luulen, että mä palkkaan vielä yhden hoitajan. Just the worst. Hänellä ei ole paras mahdollinen näkö. Kuulostaa tosi turvaavalta. Mä otan se. Ahaa, uusi sairaus taas löytynyt. Body mouth. Kun potilas avaa suunsa, hirveitä asioita tapahtuu. Ja taudin voi saada, jos juo vessan pöntöstä tai sitten WC-tilojen lavuaarista vettä. Ja taas uusi haaste. Pitäisi saada nelostason Deluxe Clinic. No totta kai. Lyödään sinne vaan tauluja seinälle, niin siinähän se nousee. Minkäs levelin huone tää nyt on? 3. No eihän tänne mahdu seinille sitten niin paljon sitä tavaraa. Pieniä tauluja vaan vieri. Ai et. Sisustaja unelma. Huvila ja huussi. Laitetaan siihen potilaallekin tuoli. Tuossa voi jutella toisille. Noin. Nyt on nelostaso. Deluxe klinikka. Okei. Okay. Seuraavaksi tulee sitten terveystarkastus. Varmaan vähän sama meno kuin siinä radiojuontajan tarkastuksessa. Mistäs mä näen terveys? Tosta. Eiks tää nyt ihan hyvältä näytä? Ei ainakaan mikään alue punaisella. Toivotaan parasta. Onks tää se? Ei. No, en tiiä. Jossain täällä pyörii. Mitäs me vielä tarvitaan? No se kolmas rakennus. Nyt on rahaa, niin ostetaan toi tosta. Se taisi olla halvempi kuin tää. Kyllä. Sinne 50 donaa ja koska tää on valmis. Pari viikkoa menee. Sä oot varmaan se terveystarkastaja. Näytät ainakin ihan terveystarkastajalta. Ja hienosti näytät peukkua. Sä oot rehti kaveri. Just sen näköinen tyyppi, että tää vetää viikot terveystarkastuksia ja sitten kun on toi perjantai-ilta, niin sitten aukee pulla. I was impressed by how experimental the acts were till I realized it was facing the wrong way. Jostain se ei nyt tykännyt. Niin, mutta tämmöinen Viinamäen mies näyttäisi olevan tää. Mikäs sun nimi oli? Näenkö mä edes sun nimeä mistä? Muiden nimet näkyy. Jaha, meillä on taas klinikat ihan tukossa. Missä meidän lääkärit? Onko sä lääkäri? Eikö sä oot assistentti? Meppä
sinne, niin... Sä oot lääkäri. Sä voit mennä... Eiku sielläkin on. No entäs mitä? Meillä vaan ruuhkautuu toi yleislääkäri niin jotenkin tosi pahasti. Väkeä lappaa sisään ja... Tehdään sit vielä kolmas. Ikkunat nyt kirjahyllyllä, niin ei pääse liika valo sisään. Voi tehdä kipiää silmille. Noin, siihen kaksi valopäätaulua ja sitten voi kivasti istuskella siinä niiden välissä. Pitääkö me nyt palkata sitten vielä se lääkärikin tonne? Näitä on aika monta. Cat Spafford. Roskaa ja en halua. Tää nukahtelee. Tää on ainut niinku järkeväoloinen tyyppini. Penkit vielä. Tää on kuulkaa vaativaa tää tämmönen. My therapist says I need to relax more. Find a hobby. Voidaanko me vielä palkata joku? Saatas toi sairaalan taso mahdollisimman korkeaksi, niin loppuus. Otetaan vielä yksi talonmies. Niin. Tää vaikutetaan siellä tyypiltä. Ei riitä. Pitääkö vielä rakentaa jotakin? Täällä ei muuten ole vessoja. Mehän tehdään tänne vessa. Pikku huussi. Täällä on nyt noin tossa käsienpesu allas. Tää biisi taas kuulostaa joltain tosi huonolta gospel-biisiltä. En toki tiedä, onko koskaan kuullut hyvää gospelia, ellei nyt jotain rekkeitä lasketa siihen. Siihen genreen. On kyllä vaikeeta saada mahtua. Siinä on roskis keskellä. Noin. Eikö sä nyt mukaan mahu siihen? Näin. Sieltä tuli toinen tähti. Ja sitä myöten luulen, että tääkin sairaala on nyt tässä ja seuraavalla kerralla sitten uusiin haasteisiin. Eli täältä näytti, yksi rakennus jäi vielä tyhjäksikin, mutta varsinkin toi keskellä oleva on ihan kivan ja onnistuneen näköinen. Mutta ei muuta, tuttuun tapaan mä kiittelen tästä ja me palataan asiaan sitten seuraavassa sairaalassa. Eli ei muuta kuin morjes!